Tervetuloa seuraamaan Roostenin ja Jesse Kiiskisen välistä taitokilpailua. Mä vetäisin noin kamat niskaan ja me lähdetään sen jälkeen vetämään. Joo, mihin mä pääsen laittamaan? Mihin koppiin? Kohta tulee ihan Jesselä kiinni. Me ollaan valmiit. Käydään antaa vähän Jesselle kuokkaa. Ei meillä varmaan... Mitä meillä menisi? Vedi kamat päälle. Meni samaan verran kuin... Mennään. Valot päälle. Morjes! Tervetuloa seuraamaan Roostenin ja Jesse Kiiskisen välistä taitokilpailua. Mitkä fiilikset, Jesse? Hyvät fiilikset, toivotaan, että pärjää. Se voi olla, että et pärjää meidän. Mä oon käynyt eilen reenaamassa. Ei hyvä heilu, vähän huono tuntuma, varmaan vähän parempi jää riihimässä. Ensimmäisenä lajina toimii tyhjään maaliin laukaus, eli omasta päästä veto ja vastustaja tyhjän maali odottaa siellä. Ja vasemmalta puolelta 5 kiekkoa ja oikealta puolelta 5 kiekkoa. Okei, sieltä vaan ihan omassa saa leipoa, saa hieroa, tee mitä vaan. Tyhjään maali. 1. 2. Nyt menee ohi. Oi. Ei kai. Toinen missä. Ai. No, ei mitään. 3 osumaa. Maali. Live päällä kick Roosteen, niitä ollaan Jesse Kiiskisen kanssa vetämään. Se on kans. Ja nyt menee ohi. Oi. Sanotaanko näin, että toivo elää. Toivo elää. 6/10 Jesse Kiiskinen. Okei. Ready. Oho! 2. 3 ohi. Okei. Nyt on keskellä. Hieno. Ei vittu mitä lepakot. Okei, nyt pitää laittaa kaikki. Sun pitää laittaa kaikki loput, hei. Käsittämätöntä! Meneekö? Se on keskellä. Kestää paineen. Ai vittu. Nyt ei kestä enää painetta. Oho! Älä mua ammu. Pisti vähän tommosen varma. Laitto 3. 3. Seuraavana lajina tarkkuuskaba. Kumpi saa enemmän 10 kiekosta ylärimaa kiekkoja? Ne pitää kolista ja se on Jesselle tuttua, eilenkin 3 kertaa rimas kolisi. Haluatko sä aloittaa vai mennä perästä? Aloita säkin, aloita. No niin. Ei osu. Väärä rauta. Takarauta. Eka. Takarauta. Noita pitäis olla pelissä. En mä osaa tehdä kun maaleja. Monta siinä oli? Siinä oli 6. Mitä? Oliks siinä jo? Puuttuuks yksi? Se osu. Ei oo 2. Ei oo kauhean hyvä toi 2 tohon ylärimaan. Näin läheltä kuitenkin. Näin läheltä kuitenkin pitäis osua vähän paremman prosentin.
Ei auta. Ei auta. Nyt täytyy vaan toivoa. Nyt on vaan se on niin sormet enää positiivinen, että sait edes maaliin. Niin. 2 osumaa. Nyt on sormet vaan risti. Se on siinä. Niin ja lopettaa. Mä ei viitti. Ei. Napsu alaspäin. Eka. Ei ihan samalla. Ai! Osuko? Mitäs sanot? Tarkistetaan. Ai vittu, taisi mennä riman kautta. Tarkistetaan videolta, mutta... Taisi mennä riman kautta. Ammu vaan, tarkistetaan videolta. Oi. Ei vittu, Jesse vapisa. Vai 3? Väärä rima taas. Toi nimittäin kolahtaa toi takarauta tolleen. Paha on. Tarkistetaan videolta, mutta vedetäänkö tasuri Vedetään otetaan varmuudesta uusi. Eli äkkikuolema vai? Se oli takarauta. Oliko takarauta? Oli. Vittu on rehellinen. En mä ois saamassa rima. Ei se vaan osu. No se on ylärima. Se on game. Se oli siinä. Nyt on ainakin voitto. Tuo voi ottaa siihen videossa sitten. Se oli 2-2 ja äkkikuolema voitto. Sitten niin paljon kun kädestä lähtee. Jos nyt joku 130 saisi. Se olisi varmaan ihan hyvä. Toimiiko sun vehkees? Häh? Toimiiko se vehke? Se toimii, mutta tänne tarvitsisi joku tue. Ootas. No niin. Okei. Sovelletaan. Nostetaan vähän ylöspäin, niin nyt toimii. Seuraavaksi testataan kumpi laukkoo kovempaa, eli laukaisututkakilpailu seuraavana numero. Oho. 172. Noniin. Se on, kato just se näyttää mitä näyttää. Se heittää sen tuloksen kyllä sit. Joo. No otetaanko mäkin heti, mä vedän seuraava. $135. No vähän on perä. $142. Se muuttaa sen sitten. Tuo oli kyllä joku vale toi eka. Se jotain vanhoja tuloksia kuulemma tallentaa sinne aina hetkeksi. Sitä 40, vähän parantu. Mä oon aika peräs. 3. veto. 157. Kyllä se siitä paranee. Tässä saadaan ehkä vähän alemmaksi. 50. Aika hopeeta tulee kyllä tässä. Toi on ei oo, löysä. Meni vähän liian alas. Ei auta. Se on se yksi siellä taustalla, he riittää. Se riittää se yksi. Vittu, se aika sama menee koko ajan. Tais mulle mennä. Montas kiekkoa me vedetty? No me 5 ammuttu. 5 ammuttu. No, ammutaan vielä 5. Ei vaan loppu aika. Loppuu vai? Joo. No sitten edetään luisteluskapa. Oja voitit siis. Seuraavana lajina sitten tosiaan luistelukilpailu ja katsotaan kumpi on nopeampi. Tässä voi kyllä tulla pahasti hopeeta, mutta 1 lajivoitto on jo. Niin. Onks Jesse valmis? Joo.
vittu, ihan pysty. Oi juu. Niin, no se näki, se lopetti jo luistelu. Eihän toi sirklaus lähe enää. Siinä on vähän armoa vielä. Voi vittu. Joo, ei tässä nyt hengästy keren. Hävisin kuokatto. Ei mitään Jako. Kiitos Jesse. Taisi olla lajivoitot 3-1. Mut ei jäänyt ihan tyhjiä. Frisbee kun olisi ollut, mä olisin varmaan sen voittanut. Jees, jäältä tullut ja puoli tuntia oltiin, niin aivan piipus kyllä. Taisi olla tuo viimeinen luisteluskapa vähän liikaa. Kiitos Jesse vielä, kun olit Kiitos paljon. mestoilla. Tää teki hyvää ja neitsyys meidän tämmöiselle videon teolle niin sanotusti, virallisesti. Ollaan myös joskus Pennasen kanssa hölmöilty videoita, mutta nyt on niinku ihan kuvaaja paikalla, niin tää oli hieno homma. Vähän ehkä semmosia arkillisia ja pelillisiä kysymyksiä, niin tää oli niinku Simokin tätä kyseli jo aikaisemmin, niin monta mailaa sulla menee kaudessa? Just mietittiin tossa, että pitääkö ottaa varatikku itsellekin? Kyllä tässä rupeaa varmaan pikkuhiljaa lähemmäs 20 niin ole jo tällä kaudella. Et varmaan johonkin 25-30 väliin aika lailla niin menee. Että aika paljon. Kyllä niitä aika paljon menee rikki. Eli pari peliä per mailla. Käytännössä. Onko reeneissä eri mailla kuin peleissä? Ei oo, että samoilla vedetään ja siis mulla on nyt ollut tällä kaudella tämmöinen trendi, että aina kun on saanut uuden mailan, niin on tehnyt heti maali ja sit se onkin ollut käyttökelvoton käytännössä. Että Ai jaa, tää menee tällä, onko vähän uskohommi? Joo, mutta kyllä se niinku aika lailla viikko vähän yli saattaa olla. Että. Joo, mähän on sulle lempinimen antanut, että Jesse ei tyttöjä pelkkää Kiiskinen, niin kuinka paljon menee noille naaraspuolisille faneille mailoja sitten kauden? Ei sinne suuntaan ei mene. Ei mitään mailoja. Että kyllä joutuu aika tiukalla budjetilla tää vedetään, että ei hirveästi pysty jakamaan eteenpäin. Joo, no mä voin sanoa sut. Onko pelipäivänä mitään rutiineja? No pelipäivän, mitä tos nyt ois? Kylmä suihku aamulla ja hallille ja pikku aamureenit tohon noin ja sitten himaa ja parit pleikkapelit välillä kaverin kanssa EASL:s painetaan menemään siellä niin muutamat pelit ja sitten kohti hallia, että siinä on aika lailla pelipäivä, että ihan tommonen perus. Et ei siinä sitten hallille kun tulee, niin sit se on fiiliksen mukaan. Mikä se on pelipäivän safka? Pelipäivän riippuu vähän, mutta yleensä se on joku tommonen kanariisi tai pasta bolognese, että se pysyy aika lailla samana, että jompikumpi niistä. Tossa kun jäi mieleen, kun sanoit, että pelaat vähän kaverin kanssa kiekkoa sitten niin pleikkarilla, niin onko sulla oma hahmo siellä? Totta kai mulla. Onko J. Kiiskinen? Ei oo, että kyllä okay. Siinä on ihan muu nimi, mutta pidetään se, se salaisuuteen, että katsojat voisit itse huomata, milloin mestari tulee vastaan. Okei, joo. Mikä on ärsyttävin vastus tai paikka pelata kiekkoa Suomessa? Mikähän olisi? Kyllä mä sanon varmaan, että ärsyttävin paikka, mihin niin mennä vierasjoukkojen, niin on varmaan kyllä se varmaan Kuopio on. Että siellä on aina hyvin liikkuva jengi ja hyvä jengi, niin siellä on aika ikävä yrittää pysyä niitä äijien perässä. Kuopio ja Kalpa. Kukas on liigan ärsyttävin pelaaja? Nyt on aika vaikea. Aika monia sellaisia, joita vastaan ei ole kiva pelata, mutta kyllä mä lähtisin ehkä heittää, että sanotaan Jaakko Lantta. Siinä on aika niinku semmoinen ärsyttävä pelaaja, kun se niinku pyörii siinä koko ajan perässä ja tavallaan ei sen oman työnsä hyvin, mutta se on aina itselle vastustajan hyökkään ärsyttävää sitten, kun vastustajan sentteri tekee omat duuninsa. Niin, eli pelutetaan käytännössä teitä vastaan. Niin. Joo. Nehän tekee silloin oikeita juttuja. Juuri näin. Joo. Minkälainen oli Jesse ensimmäinen liigamaali? Lappeenrannan kisapuisto ja vasempaa laitaa sain kiekko silloiselta sentteriltä Neits Narrilta ja siitä pakin jaloista pääsin pikkasen leikkaa keskelle ja etukulmaa ja voittomaali 3-2 pari minuuttia jäljellä. Et siinä oli aika ikimuistoinen maali kyllä.
Selkeästi muistunut hyvin ja oli kiva kuulla, että ollut sellainen legendaarinen housuista jonkun pakin ohjurivetoja sisään, että sehän on aika klassikko, varsinkin NRissä tuntuu, että on näitä aika paljon ollut ensimmäisenä maalissa. Mutta semmonen kysymys, HPK:ssa vielä tää kausi, mitä ensi vuonna, onko jotain suunnitelmia tai onko sulla jotain varmuutta? Mä en ole mennään tietoinen asiasta. No matkan olisi tarkoitus jatkuu tuonne Amerikkaan ja sitten lähdetään leirille ja katsotaan, että mihin tie vie, että toivotaan parasta, että se sinne ihan showhun asti vies, mutta sitten jos ei, niin todennäköisesti Grand Rapids Griffinsissä mennään. Ja Detroitti varas sut numerolla... Detroit ei varannut, Nashville Predators. Nashville varas. Numerolla 68. 68. Detroittiin terveistä. Kuka on Jesse sun esikuva jääkiekkoilussa? Lapsena tietty Teemu Selänne. The Finnish Flash oli aika kova juttu silloin, mutta nykyään sitten kyllä se varmaan menee jonnekin tonne, no tietty 88, David Pastrnak ja Patrick Kane, silloin vielä vähän nuorempana, niin aika tyylikkäitä, että siinä on varmaan ehkä ne isoimmat tyylit, kun Detroitin miehiä ollaan niin tullut liikaa Lucas Raymond, niin sekin alkaa tossa olemaan niin kuin itellä aika lemppareina, että pelaa aika hyvin. Pelaat sen kanssa jatkossa samassa kentässä. Se olisi tarkoitus tavata. Tää oli pitkään top 3 halli pelata liikaa. Top 3 halliin. No ehkä Henkko itelle varmaan kyllä täytyy sanoa niin kuin Lahti tietty sinne on kiva mennä pelaamaan vastaan ja kun itse sieltä on. Ja sitten no onhan toi nyt niin toi Nokia-areena. Se on aika hieno paikka kanssa pelata ja kyllä sen verran täytyy antaa krediittiä kyllä tuolle Nordicsellekin, että kyllä sinnekin on kiva mennä vierasjoukkueen. Let's go! Mä hävisin ja mä tarjoan sit viulut ja käydään täyttää mahat. Ja sehän maistuu. Jessen lemppari ravintola popina. Sehän maistuu aina. Juu, se on ihan hyvä.